Moi. No. Terve naiset ja herrat, tytöt ja pojat, aloitetaan pelaamaan Flappy Crashia! No hei oikeesti. Terve, mun nimi on Henri ja tänään me pelataan vähän Flappy Crashia. Aloitetaan. Agentti Lintu! Tong! Power up lintuja 2. No niin, jatketaan. Ei! Heti kun yksi lentää ohi, niin kaikki lentää ohi. Ei! Vihan mainoksia. Jatketaan. Okei. Tää on kiva peli. Oikeesti. Tän pitäis kokeilla tätä. Jos te tykkäätte linnuista, älkää katsoko tätä videoa. Okei? Muistakaa se. Ja jos te haluatte nähdä lisää, niin saisinko 10, 12, 13 tai 15 tykkäystä. Tykkäisin siitä. Ja tilatkaa minun kanava, jos te et ole tilannut. Ja jatketaan vaan. No niin, menee vielä hyvin. Yes, sain hyvän linnun. Semmoisen, josta saadaan semmosia power-appeja. No niin, toi oli kombo, 4 kombo. 2 kombo. Toi oli 3 kombo, 2 kombo. 2 kombo taas. Okei, jatketaan. Okei, jatketaan. Hitsi. No ainakin pääsin melkein paikka. Anteeksi, jos toi tapahtuu. Mä oon autossa. Eli anteeksi, jos mä joskus alan pelaa tätä ihan yksinään. Mä oon autossa. Okei, jatketaan. Yritetään saada vaikka... No niin. Niin sehän meni paljon paremmin. Just lockdown for... Oh! 31 kills! Toi pyssy power up on tosi hyvä. Toi missä noita... Toi pyssy power up on tosi hyvä. Come. No niin, jatkuu.
Yuri. Tää on ihan ilmanen peli kyllä. Okei. Mä yritän saada mun enkaan. Yritän voittaa mun enkaan. Yes! Pääsin mun enkaan. Katsotaan jos saadaan 300. Jee, yli 300. Näetkö? Jos yksi menee, niin kaikki menee. 300. Okei. Okei, jatketaan. Mä tarviin enemmän luita. Niin tapan niitä lintuja. Tarvii enemmän luita. Mä haluan edes niinku 300. Vaikka 400 luuta. Ei. Tästä mä sain vaan 21 luuta. Okei, jatketaan. No. Jatketaan vielä. Jatketaan. Hitsi! Mä sain vain 7 lintua murskattua. No muistakaa, jos te tykkäätte linnuista, älkää kattoko tätä videoa. Ja... No... En mä pakota teitä, mutta... Että... Ei teidän niinku... Mä kiittäisin teitä oikein paljon, jos te tykkäätte linnuista ja teette niinku... Anna tälle... Niinku vaikka peukutala, mitä tahansa se on, ette tykkää. Teidän ei tarvitse tehdä sitä. Voitte vaan te tehdä sen, mutta mä en pakota teitä silleen, että te ette saa. Niinku, te voitte tehdä niinku, miten te haluatte. Minä en niinku välitä. No, jatketaan. Mut mä kiittäisin teitä, jos te niinku vaan siirtyisitte toiseen seuraavaan videoon. Niin. No, jatketaan. Vaikka seuraava video mä voisin tehdä englanniksi. Oh. Jep. Mulla on melkein toi sähköpower-appi. Siellä yksi semmonen sähkölintu, niin mulla on se. Ei. Okei. Tuo video alkaa nyt saapumaan niinku 10 minuutin rajaa, tai jo melkein 10 minuuttia, niin
että katsoitte tämän videon. Ja saataisiko me jotain niinku 16, 17 tai jopa 20 tykkäystä. Tykkäisin paljon, tilatkaa mun kanava, jos ette ole vielä. Niin joo, nähdään ensi videossa.